Rainbow Tex-Mex Tortilla Wrapit nyt testissä ja tämmösiä nää on vehnä lättyjä. Valmiiksi paistettuja, eli nämä menee mikroon minuutiksi ja sit mulla on tuossa valmista jauhelihaa. Nämä menee kanssa, tehdäänpäs niistä sitten semmoset herkkutortillat. Siinäpäs on nuo tortilla lätyt nyt ja jokaisen laittaa jauhelihaa. Täältästä tasaiset kaikille. Kun ei noita lättyjä ole enempää, eikä sitten tästä jää kuitenkaan. Tää me teen niin semmoinen vähän kastikemaiseksi laitoin. Laitoin siihen aika tulisesti mausteen. Sitten mulla on ihan normaali tuommoinen salaatti, sipuli, tomaatti, salsa, tehty maustettu pikkun etikalla, ja etikka on pikkusen, se mausteeksi ihan suolaa musta pippuria. Sitten pötkätään sinne jokaiseen. No ja sitten vielä vähän herkkumaan kurkkusalaattia. Ja bot tulloo hyppää. Tosiaan tein tuon sen verran mausteiseksi tuon oikeastaan molemmat, niin tämän salsan kuin tuon jauhelihakastikkeenkin, että mitään näitä kastikeaineksia ei tarvii Tex-Mex soosseja sinne työntää enää. Ja noin viimeinen. Siinä on. Joo. Tuo naamarin, niin jo taas jaksaa. Se on Jonet, sieltä tulee näille 5/5.